ja Kristiina Mäkelä. Suomalaisen ensimmäinen hyppy loppukilpailussa. Jälleen kerran Mäkelä on finaalissa. Hyvää arvokisaa. Urheilijakarsinnat monesti onnistuvat. Ja siitä suomalainen liikkeelle. Toivottavasti vauhti on hyvää ja loikat pitävät. Toinen vähän kyllä pettää ja hyppy jää alle 14 metri. Mitataan kuitenkin. Ei ollut Kristiinalta ihan niin pirteitä juoksua kuin hänellä hallikaudella parhaimmillaan ollut tässä ensimmäisessä hypyssä, mutta ollaan aamukilpailussa ja varmaan tuo juoksu tuosta petraantuu kisan myötä. Ja ei parhaalla mahdollisella tavalla jalka osuu lankulle. Tuomas Sallinen valmentaja antaa ohjeita ja kyllä Elekkilästä näkee, että ei tässä nyt mitään hätää ole. Ensimmäinen hyppy on nyt hoidettu ja siitä vaan parantamaan. Tuomas Sallinen on nyt vuoden verran Kristiina Mäkelää valmentanut. Siellä on hieno valmentajakaarti Kristiinan taustalla ollut vuosien aikana. Jarkko Kumpulainen ensin nuoruusvuodet ja nosti uutta. Ja seuraavana vuorossa on Kristiina Mäkelä, Suomi. Ensimmäinen hyppy 13.76 ja nyt on toisen vuoro. Kolmen kärki, kovat tulokset. Mamonalla nyt 14.43. 26-vuotias Mäkelä nyt liikkeelle määrätietoisesti lankkua kohden ja loikat menee päälle 14 metrin. Tulos paranee hurjasti ja mitataan. Hyvä. Kristiina, erinomainen hyppy. Nyt toi kakkosloikka pitää. Kika alastulo toimii todella hyvin ajoituksina ja hyppy jatkuu. Kakkonen on pitkä ja myöskin kolmonen on pitkä. Ihan Kristiinan parhaita hyppiä. Ja nyt jännätään mittaa. Molemmat katselevat myös taululle. 14.29. Ei olla enää kuin 9 sentin päässä ennätyksestä. Hyvä hyppy toisellaan. Ja Madridin sarja, missä hän... Ja siellä Mäkelä onkin. Toinen oli jo hyvä. 14.29. Ollaan jo aika lähellä ennätystä. 14.29 on jo pisin hyppy, mitä Kristiina on arvokisoissa koskaan tehnyt. Ja ainakin nyt se peikko, etteikö finaalissa voisi kulkea, niin on nyt selätetty. Kristiina on ennätyslyönnissä. Siitä lähtee suomalaisen kolmas suoritus finaaliin. Kolmiloikka käynnissä. Ja ihan hyvältä näyttää Mäkelältä, mutta ei pysty parantamaan verrattuna ensimmäiseen hyppyyn. Se mitataan. Suomalaisella vielä kolme yritystä tämän jälkeen jäljellä. Ja edelleen varaa viedä tossun kärkeä lähemmäs vahaa. Todella päättäväistä on tuo Kristiinan hyppääminen. Hän on koko ajan puhunut siitä, että tavoite on mitali näissä kisoissa. Ja ilme kertoo koko ajan siitä nelästä, että haluaa hypätä vielä pidemmälle. Ja haluaa hypätä uuden Suomen ennätyksen, mikä tänään toki vaaditaan, jos se mitalin haluaa hypätä. Toinen toistaiseksi paras, 14.29. 14.38 siis tällä kaudella. Hyvältä tasaiselta sarjalta näyttää tähän mennessä. Vielä kovempi piikki tarvitaan, jos mitalikamppailuun mieliin mukaan. Mäkelän loikat ja nyt menee 14 jälleen, mutta ei pysty parantamaan ja yliastuttu kaiken lisäksi. Tämän jälkeen pystyy latautumaan hieman pidemmän aikaa viidennen kierroksen ympäristöön. Pian lomaisesti yliastuttu. En tiedä, siirsivätkö merkkiä. Perellinenhän oli noin 10 senttiä vahan takaa ja nyt meni 2-3 senttiä yli. Varmaan tässä aika riskillä myöskin merkin suhteen voi pelata ja täytyykin pelata. Vuonna hypännyt vielä pidemmälle hallissa ja 14.39. Sitten Kristiina Mäkelä. Viides hyppykierros kuudennella sijalla finaalissa. 14.29. Tästä on hyppy 14 päälle. Ja nyt mennään viidenteen hyppyyn. Suomalainen jälleen liikkeelle. Yksi arvokisa meneillään ja nyt päälle ja vaikka oma uusi ennätys. Siitä Mäkelä loikat 14 metrin päälle menee, mutta ei pysty parantamaan varsinkaan, kun hyppy on yliastuttu. Hän tulee pitkillä askelilla, noin 4-5 viimeistä askelta, vähän harppavaa ja sitä kautta menee ainakin tämä hyppy nyt yli. Enemmän pitäisi saada juoksu korkealle ja rytmiä siihen loppujuoksuun. Ja vielä viimeinen neuvonpito ennen päätöskierrosta.
kolmikko vielä jäljellä. Kostaja Kristiina Mäkelän paikka. Vielä yksi hyppy jäljellä. Viimeinen hyppy finaalissa. Hän on nyt kuudentena 14.29. Sarjasta löytyy myös 14.12. Nyt 14.30 alkava hyppy vaikka jopa pidemmälle. Mitaliin vaaditaan tällä hetkellä 14.48 käytännössä. Samalla tuloksella Saladuha menisi ja pitää paikkansa, mutta Mäkelän viimeinen lähtee tästä. Toinen loikka ja ei pysty mitaliin eikä kuutospaikalta korkeammalle pysty nousemaan. Viimeinen on yliastuttu. Kristiina Mäkelä tulos tänään 14.29. Joka tapauksessa Kristiina Mäkelältä erittäin hyvä kisa. Hyppäsi omalla hyvällä tasolla. Hän on noussut sinne 14.20 päälle. Että sinne lähtöön on varmasti nyt saatu hyvin potkua ja se näkyy kyllä myöskin tuossa alkuerässä. Ja se on tänään hyvin ratkaiseva asia, että pystyykö samanlaiseen starttiin kuin eilen. Jos pystyy, niin aitavälinopeudet tällä hetkellä riittää varmasti finaaliin. Tarvitaan suurin piirtein samanlainen juoksu kuin alkuerissä, niin sillä finaalipaikka todennäköisesti tulee. 7.